päivää, mutta vielä tämä Trumpin, jos sinä uhaksi voi kutsua, niin moni tekee. Muun muassa Euroopan keskuspankin pääjohtaja Christine Lagarde varoittaa, että Trumpin uudelleenvalinta olisi selvä uhka Euroopalle. Aika kovaa puhetta, Stubb ja sitten Haavisto. Niin, siis yleensä politiikassa voi joskus olla retoriikan ja realiteetin välillä aika suuri ero. Suomen tasavallan presidentin pitää tulla toimeen Donald Trumpin tai Trumpin kaltaisen, Joe Bidenin tai Joe Bidenin kaltaisen presidentin kanssa. Tässä pitää myös ymmärtää se ero, mikä on eristäytymisen ja unilateralismin välillä. Yhdysvallat on eristäytynyt kunnolla viimeisen 80 vuoden aikana kerran, 1919-1941, ja ajautui sitten myöhemmin toiseen maailmansotaan. Unilateralismi ei tarkoita sitä, että eristäydytään, vaan valitaan strategisesti ne kumppanit. Se me nähdään Yhdysvaltojen politiikassa jo tänä päivänä. He eivät tukeudu monikeskiseen yhteistyöhön, vaan kumppaneihin. Ja uskalla väittää, että me olemme aika hyvässä asemassa, koska jos amerikkalaiset tai Trump joutuisi tällä hetkellä määrittelemään 10 tärkeintä strategista kumppaniaan tyyliin, Etelä-Korea, Japani tai Israel, Suomi olisi yksi niistä. Miksi? Siksi, että olemme juuri tuplanneet Naton rajan Venäjän kanssa ja siksi, että meillä on Yhdysvaltojen kanssa DCA-sopimus. Me olemme hyvin tärkeä maa Yhdysvallalle tällä hetkellä ja sen ymmärtää transaktionalisti Donald Trump myös. Eli Alexander Stubb, sanotteko nyt tänä iltana Suomen kansalle, että ei syytä huoleen kaikista näistä Trumpin puheista huolimatta, että Trump kyllä, hän tekee vaan tätä kampanjaa, että kyllä hän auttaa sitten, jos koska kaikkiin skenaarioihin pitää totta kai varautua. Se on ilman muuta selvää, mutta vaihtoehto olisi kustannut sille, että Donald Trump tai Yhdysvallat vetäytyy Euroopasta, on kerta kaikkiaan liian suuri. Tällä hetkellä käydään sotaa Euroopassa, siis Ukrainassa, Lähi-idässä ja potentiaalisesti tulevaisuudessa Länsi-Afrikassa. Yhdysvallat tulee valitsemaan, missä kannattaa olla, ja Eurooppa on se paikka, missä Trump tulee myös olemaan. Kiinnostaa nyt kyllä Haaviston ja Halla-ahon kantaa, että Suomi olisi siellä ihan top 10 lähiystävänä ja merkityksellisesti sellaisena maana globaalisti. Allekirjoitatteko tämän Stubbin arvion? Kun puhumme Trumpista, presidentti Trumpista ja hänen mahdollisesta uudelleen paluustaan, niin se kannattaa jakaa useampaan sektoriin. Yksi on turvallisuus, NATO-suhde, DCA-suhde, ja on ihan selvää, että meidän pitää miettiä sellaista plan B:tä, jossa eurooppalainen NATO ja eurooppalainen puolustus on vahvempi. Pelkästään sen takia, että Yhdysvalloilla voi Ukrainan lisäksi tulla muita intressejä, Lähi-Itä, ehkä jopa Taiwanin salmi. Toinen sektori on kansalaisvapaudet, kansalaisoikeudet, aborttikysymys, kaikki nämä, jotka myöskin vaikuttavat kansainväliseen keskusteluilmapiiriin, demokratian tila Yhdysvalloissa. Ja siinä kansainvälinen mielipide tietysti toivottavasti tukee demokratiaa siitä huolimatta, että Yhdysvalloissa on ollut näitä vaikeuksia, Capitol Hillin ja muita vaikeuksia. Ja kolmantena on ympäristö- ja ilmastoasiat. Ja sen tiedämme, että presidentti Trumpin aikana ne olivat jäissä. Ja siinä meidän pitää liekkiä yllä, jotta näitä asioita viedään eteenpäin. Pekka Haavisto, se kysymyshän kuului, että onko Suomi niin merkittävä yhteistyökumppani USAlle, että olemme siellä top 10. No en osaa sanoa, olemmeko top 10, mutta sen osaan sanoa, että se, että Yhdysvallat luopuisi yhteistyöstä Naton kanssa, eurooppalaisen Naton kanssa, ja että se luopuisi yhteistyöstä näiden nyt solmittujen puolustusyhteistyösopimuksien osalta, silloinhan Yhdysvallat menettäisi globaalin roolinsa suurvaltana. En usko, että kukaan Yhdysvaltain presidentti olisi valmis tekemään tällaista näin rajua ratkaisua. Ja se, että meillä on nyt tämä neuvoteltu kahdenvälinen sopimus, kyllä takaa meille ja Pohjoismaille tietyn erityisaseman. Halla-aho, te olette vähän antanut ymmärtää, että ei tämä Trumpin edellinen kausikaan sen hullumpi ollut, niin voisitteko perustella hieman, että olette tässä aika lailla eri linjoilla monen asiantuntijan, monen kanssa ehdokkaan kanssa? No, eikö ole syytä huoleen? No minun mielestäni voidaan kysyä, että mitä sillä huolissaan olemisella sitten voidaan saavuttaa. Olen esimerkiksi Liin kanssa tismalleen samaa mieltä siitä, tai hän on minun kanssani samaa mieltä siitä, että EU pitäisi kantaa suurempi vastuu oman mantereensa puolustamisesta ja myös Ukrainan tukemisesta, niin silloin meidän ei tarvitsisi jatkuvasti olla kauhuissaan Yhdysvaltain seuraavien presidentinvaalien tuloksesta. Mutta haluan kyllä muistuttaa myös siitä, että kun nyt luodaan kauhukuvia siitä, miten Trumpin hallinto, jos hänet valittaisiin uudelleen, keskeyttäisi esimerkiksi avun Ukrainalle, niin apu Ukrainalle on jo nyt jäissä Joe Bidenin valtakaudella johtuen Yhdysvaltain sisäpoliittisista kiistoista. Donald Trump ei suinkaan ole ainoa sillä mantereella, joka esittää kysymyksen, että miksi yhdysvaltalaisen veronmaksajan täytyy kantaa vastuu Euroopan, vauraan Euroopan puolustamisesta. On ihan kohtuullinen odotus, että eurooppalaiset tekevät itse enemmän oman turvallisuutensa eteen
Ja uskon, että tämä on paras tapa sitouttaa myös mikä tahansa Yhdysvaltain hallinto turvallisuusyhteistyöhön. Ja aivan kuten Pekka sanoi, riippumatta siitä, mitkä ovat poliittiset suhdanteet Washingtonissa, niin maailmalla tapahtuu monella suunnalla ja Yhdysvaltainkin resurssit ovat rajalliset. Ja voi olla, että Yhdysvallat ei halutessaankaan pysty kaikissa tilanteissa olemaan meidän apunamme. Kiitos Jussi Halla-aho. Are you listening? Damn.